Joo. 21. lokakuuta 2021 KP500 6746. Käyttöjärjestelmän koontiversio 22.00.282 Premiere. Joo. Keskeiset tiedot. Päivittää ongelman, joka saa Internet Explorerin lakkaamaan toimimasta, kun kirjoitat tiettyjä merkkejä IME Input Method Editorissa. Päivittää ongelman, joka ilmenee, kun yrität nimetä tiedoston uudelleen resurssien hallinnassa käyttämällä uutta japanilaista IME-editoria. Päivittää ongelman, joka saattaa vääristää ääniavustajien ääntä. Päivittää ongelman, joka saa lukitusnäytön taustan joskus näkymään mustana. Jos olet diaesityksen kuvista lukitusnäytön määrittänyt taustaksi. Päivittää ongelman, joka voi Bluetooth-hiiret ja näppäimistöt reagoimaan odotettua hitaammin. Joo. Parantaa aika-arviota siitä, kuinka kauan voit odottaa laitteen käyttöä uudelleen käynnistyksen jälkeen. Päivittää ongelma, joka saattaa estää Xbox-peliparkin tallennusominaisuuksien käytön. Päivittää ongelman, joka aiheuttaa sen, että jotkin sovellukset suoritetaan tavallista hitaammin versioon Windows 11. Päivittää ongelman, joka estää lukija ja muita näytön lukuohjaimia ilmoittamasta, kun aloitusvalko on auki tietyissä tapauksissa. Päivittää ongelma, joka estää hakuikkunan näkymisen toissijaisessa näytössä. Päivittää ongelman, joka estää sinua avaamasta useita sovelluksen esiintymät vaihtonäppäintä käyttämällä ja napsauttamalla sovelluksen kuvaketta tehtäväpalkissa. Päivittää tehtäväpalkin keskustelukuvakkeen, visuaalisen ulkoasun ja animaatiot. Joo. Päivittää ongelman pienelle määrälle käyttäjiä, jotka aloitusvalikko toimimasta ja estävät sinua näkemästä päivitettyä tehtäväpalkkia, kun olet päivittänyt Windows 11. Parannukset ja korjaukset. Käsittelee kilpatilaa, joka esiintyy käynnistyksen alkuvaiheessa, joka voi aiheuttaa pysäytysvirheen. Joo. Korjaa regression, joka voi aiheuttaa 0x38 virheilmoituksia joissakin koneen määrityksissä, jotka käyttävät muita kuin ASCII-tekstiä rekisterissä. Joo. Korjaa ongelman pienille käyttäjille, jotka estävät aloitusvalikko toimimasta ja estävät sinua näkemästä päivitettyä tehtäväpalkin rakennetta, kun olet päivittänyt Windows 11. Korjaa L13 välimuistiongelmalle, joka saattaa vaikuttaa joidenkin sovellutuskyvyn laitteeseen, jossa on AMD Ryzen suorittimia päivityksen Windows 11. Korjaa ongelma, joka liittyy tiettyjen suorittimien keskeytyskäsittelyyn, joka voi aiheuttaa sen, että laitteet lakkaavat vastaamasta. Korjaa ongelma, joka saa PowerShellin luomaan rajattoman määrän alihakemistoja. Tämä ongelma ilmenee, kun siirrät hakemiston lastensa kansioonsa PowerShelliin. Siirrä komennolla
äänenvoimakkuuden täyttyy ja järjestelmä lakkaa vastaavasta. Kun jää ongelma, joka aiheuttaa puhelimen hallintasovelluksen katoamisen, kun sen avulla poistetaan Hyper-V-ominaisuuksia. Tämä ongelma ilmenee, kun asennat Server Managerin Windows 11 asiakasohjelmia etäpalvelujen hallintatyökalujen avulla. Korjaa ketjuongelma, joka saattaa aiheuttaa Windows-etähallintapalvelun lakkaamisen toimesta, kun sitä on kuormitettava paljon. Anteeksi, mä en niistä enää. Korjaa ongelman, joka aiheuttaa Windows-palveluntarjoajan isännöintiprosessin lakkaamisen. Tämä johtuu käsittelemättömästä käyttöoikeusrikkomuksesta, joka ilmenee käytettäessä haluttu tilaa määritystä. Korjaa ongelman, joka aiheuttaa sen, että laite lakkaa vastaamasta, kun sammutat laitteen, kun ryhmäkäytäntöä päivitetään. Korjaa ongelman, joka aiheuttaa eri asemien varten tallennettujen DNS-polkujen välisen tiedostojen siirron epäonnistumisen. Tämä ongelma siirtyy ilmenee, kun siirto suoritetaan käyttämällä PowerShell-komentosarjoja, jotka käyttävät siirrä-komentoa. Korjaa ongelma, joka estää sinua kirjoittamasta VMI-säilöön, kun muistin määrä on vähissä. Kun korjaa ongelman, jossa PowerShell-pikakuvatiedostossa on koodattua fonttia, joka vääristää japanin, kiinien ja korean kielen fontteja. Tämä päivitys korjaa tämän ongelman kaikkien juuri luotujen käyttäjien osalta. Nykyiset käyttäjät voivat käyttää lastensa kansionsa PowerShellin siirrä-komennolla. Äänenvoimakkuuden täyttyy ja järjestelmä lakkaa vastaavasta. Korjaa ongelman, joka aiheuttaa puhelimen hallintasovelluksen katoamisen, kun sen avulla poistetaan Hyper-V-ominaisuuksia. Tämä ongelma ilmenee, kun asennat Server Managerin Windows 11 asiakasohjelmia etäpalvelujen hallintatyökalujen avulla. Korjaa ketjuongelma, joka saattaa aiheuttaa Windows-etähallintapalvelun lakkaamisen toimesta, kun sitä on kuormitettava paljon. Anteeksi, mä en niistä enää. Korjaa ongelman, joka aiheuttaa Windows-palveluntarjoajan isännöintiprosessin lakkaamisen. Tämä johtuu käsittelemättömästä käyttöoikeusrikkomuksesta, joka ilmenee käytettäessä haluttu tilaa määritystä. Korjaa ongelman, joka aiheuttaa sen, että laite lakkaa vastaamasta, kun sammutat laitteen, kun ryhmäkäytäntöä päivitetään. Korjaa ongelman, joka aiheuttaa eri asemien varten tallennettujen DNS-polkujen välisen tiedostojen siirron epäonnistumisen. Tämä ongelma ilmenee, kun siirto suoritetaan käyttämällä PowerShell-komentosarjoja, jotka käyttävät siirrä-komentoa. Korjaa ongelma, joka estää sinua kirjoittamasta VMI-säilöön, kun muistin määrä on vähissä. User Default Up Data Roaming Microsoft Windows Start Menu Programs Windows PowerShell Windows PowerShell Link tiedostoa PowerShellin avaamiseen. Ongelman ratkaisemiseksi vaihtoehtoisesti aiemmin luonut käyttäjät voivat luoda työpöydällä tämän tiedoston pikakuvakkeen ja avata PowerShellin pikakuvakkeen avulla. Korjaa ongelman, joka liittyy aikamuotojen jäsentämisen tapahtumissa, kun
millisekuntteja ei poisteta. Korjaa ongelman, joka hahmottaa virheellisesti joitakin EMF:n tiedostoja. Tämä ongelma ilmenee, jos muodostat EMF-tiedostoja käyttämällä kolmannen osapuolen sovelluksia. Järjestelmävalvojat voi palauttaa zoomausasetuksen HTML-valintaikkunan oletusarvoon Microsoft Edge Internet Explorer-tilassa. Korjaa yritystilasivusluottelun uudelleenohjauksen 11 yritystilän sivustoluottelun Microsoft Edge. Tietyissä tilanteissa uudelleenohjaus avaa sivuston useissa välilehdissä. Microsoft Edge. Joo. Kyllä täällä on hirveästi tätä tavaraa, kun aukaisee nuo päivitykset oikein. Niin on siellä herranen aika. Ei tätä jaksa, ei. Joo. Joo. Joo, joo. Kyllä on hirveän paljon. Hirveän paljon on joo. Kyllä, joo. Joo, joo. Kappale kauniinta Suomea. Joo, oh. Missä sitä ollaan?